Hello everybody! Tervetuloa meitsi himaa, ai että hima on semmonen paikka, että muistakaa pitää se siistinen, koska jos hima ei oo siistinen, mikähän elämän osa-alue ei oo toimi. Ainakaan meitsin kohdalla siis, tää on semmonen juttu, mitä te ette ehkä tienny meitsistä, mut niinku mulla hima on aina todella siisti. Ja mä huomaan, että kun mulle tulee niinku jengiä käymään himassa frendejä, niin moni on sulle, että vitsi sulla on siisti, oot just tänään siivonut. Vastaan tosi ylpeästi, että ei, että mulla on aina näin siisti. Esimerkiksi tässähän on poikkeuksellinen sotkus tällä hetkellä. Siinä on paistinpannu, mikä itse laitetaan tonne. Mä laitan aina pannun pesukoneeseen. Mulla ei ole mitään motivaatiosta kyllä käsin pestä. Joskus, just ostin tuohon tiskiharjan vasta. Nää laitetaan tosta pesukoneeseen. No nyt on todella niinku likaset nää pinnat itseasiassa just sen takia, että mä tiesin, että mä tänään aamulla kun kuvaan tätä videoa, niin mä eilen illalla jaksanut näitä siivota, niin saadaan nyt vittu vähän sotkuukin tähän videolle. Lähdetään hakemaan meitsin siivoustarvikkeet tuolta parvelta. Tää on tosi iso, mut tää on meitsille käynyt tosi hyvänä niinku varastona. Tää on vähän niinku häkkivaraston ja kaappien välitila. Sieltä löytyy meitsin UJ-putket. Baumerit, Montrealin viime vuonna oltiin Kanadassa, niin sieltä lähti tämmönen hauska setti, kaulaa laitettava, kunnon Amerikka-meininkiä tommonen fanituote. Valkoiset Baumerin hanskat. Sit siitä löytyy kesäksi löytyy rullat. Ja kattokaas mitä täältä löytyy, mä veikkaan, että täällä on vielä Sieltä löytyy Porkkali 53, meitsille kustomoidut, omaa jalkaa tehdyt. Vitsi, nyt on vähän kyllä helmiä sijoille, nää pitäisi saada kyllä käyttöön. Hei, mulla tuli semmonen idea, että arvotaan nämä luistimet. Tää menee silloin hyviin käsiin. Elikkä Bauerin Suomi, Jaakko Parkkali luistimet. Nää lähtee siis meikäläisen nimellä täältä voittajille. Joten kommentoi video alas, Bauer. Mä laitan nää jakoon kaikkien kommentoijien kesken. Ja siihen päälle tilaa meitsin kanavaan, niin nää lähtee jollekin jakoon. Sieltä löytyy moppi saatana. Mä en oo ikinä mun himas pessu lattioita, siis mä en oo ikinä elämässäni missään pessu lattioita. Koska mun mielestä lattioiden peseminen niin se on niin tylsää, mutta mä aina vaan imuroin himassa. Yleispesuaine löytyy täältä, Universal Cleaner. Puistaa nopeasti ja tehokkaasti kaakelit tiskialta, häät ketjun kaapit ja paljon muuta. Suihkuta suoraan puhdistavalle pinnalle, vaikuttaa. Voi vittu, onks tää nyt oikein? Jaakko. No moro mummo, mikä meininki? Mitäs tässä aurinko otan tästä ikkunan takaa? Ai että, sä oot Espanjassa. Niin jos ei oo. Ai saakeli. Hei, semmonen kysymys. Mä oon pesemässä himas lattioita, niin käyks yleispuhdistus aina lattioiden pesuun? Vai pitääks olla lattioiden pesu erikoistunut aina? Ei tarvi. Ennen kuin mä aletaan pesee lattioita, sehän on se kaiken kruunu ja jalokivi ja palkinto, mut sitä ennen imuroidaan, laitetaan tiskit koneeseen, pyyhitään tasot. Ja siivoamiseen yksi semmonen vinkki kaikille, että muistakaa se, että kaikki lähtee teidän himas keittiöstä. Vaikka teillä olisi imuroidut lattiat, vaikka teillä olisi pestyt lattiat, mitä ikinä, mutta jos keittiö on likainen, niin se vaikuttaa kaikkeen. Sama asia kuin ihmisellä, koko freshers lähtee outfitin mukaan kengistä. Jos sulla on likaset kengät, mutta tonnin puku ei ole enää mitään. Ja miettikää sitä, että meitsi oppi vasta eilen, kun oli käymässä Maxilla, kun Maxi heitti tän nappulan tänne koneeseen niinku näin. Niin mä opin vasta nyt, että voi tehdä noin. Mä oon laittanut sen aivan kiltisti tänne ja nimenomaan ajatellut, että se pitää olla täällä kolossa. Mut tää kolohan aukaisee sen ja heittää sen tonne. Mutta mun on silti pakko laittaa se tonne, koska se tuntuu musta jotenkin oudolta heittää se tonne. Tää on rauhoittamit mitä on. Ai että! Mulla on oma jääkiekko täällä olohuoneessa. Mori, joka sisusteni, oli silleen, että hei, tämähän on vähän lätkäkiekko, niin eiks tää oo? Osaaks joku auttaa siinä, että kun mulla on se tilanne, että mä otan niinku pyykkeen pois kuivumasta, niin tää on oikeesti niinku pöly suunnilleen pöllyy. Et miten, mitä kannattais tehdä? Pitääks ostaa uusi pesukone, kuivausrumpu? Mitä ihmettä? Pitääks pestä olla eri ohjelmalla? Yksi minkä mä tiedän, minkä mä teen välillä, kun mulla on tässä pesukone, niin mä otan täältä alhaalta tän pois. Tuolta tulee jotain skeidaa ulos. Vaatteiden kaa mun pitäisi tehdä kyllä semmonen inventaario kans, koska tässä on siis meikäläisen vaatekaappi. Sit jokaisella itseään kunnioittavalla herrasmiehellä pitää aina myös olla freeseyskaappi. Tää on pukukaappi, mutta tää freeseyskaappi meinaa sitä, että mulla on täällä uusia sukkia, avaamattomia,
uusia boksereita, kun sä haluat olla täysin fresh, niin se lähtee alusvaatteista ja sukista myöten. Joten muistakaa, himas pitää olla aina muutamat avaamattomat ja nimenomaan valkoiset sukat. Ei mustat sukat, vaan valkoiset. Valkoiset sukat korostaa pohjan lihaksia. En oo tätäkään mattoa ottanut tästä pois ikinä sen jälkeen, kun tää on tähän laitettu itse asiassa päälle vuosi sitten. Oho! No niin, tervetuloa seuraamaan historiallista hetkeä. Jake Lahdesta ensimmäistä kertaa pesee lattioita. No niin, täältä otetaan settiä niin sanotusti. Kastetaan se tohon. Sitten aletaan vetele. Eihän siinä. Aika siistii homma. Tosta pikku nollaus ja jatkuu. Tässä on meikäläisen vessa. Tää on aika tämmönen sopiva. Tässä ei kyllä niinku tätä mitään isompaa pääse tekemään. Ei tää mikään ihan semmonen niinku kalliovessa on, mutta tässä kuitenkin aika hyvin pystyy pöntöllä istuu, kädet pystyy pestä. Ja se mikä on meitsikämpäs mageeta on se, että mulla on niinku vessa ja pesuhuone eri tiloissa. Et suihkun vieressä ei ole pönttöä, mikä on aika yleisesti kaikissa kerrostaloissa. Niin se on semmoista pientä luksusta kyllä, että vessa on tämmöisessä omassa siivouskopissa ja sitten dayspa-tilat on vain ja ainoastaan dayspa-tilat. Ja sanotaan näin, että jokainen mies voi ehkä allekirjoittaa tän, että välillä kun yöllä tuut vessaan ja niin sanotusti immuu lainaten, niin mopo saattaa keuliin leukaa, niin kaikenlaisia tippoja saattaa aamulla löytää täältä lattialta silleen pinttyneenä, niin muistakaa, vessanpönttö pitää pestä ainakin kerran viikossa. Se on sit ihan semmonen juttu, että jos et pese vessanpönttöä kerran viikossa, niin vähän kun mulle vedettiin nelosluokalla koulussa reissuvihkoa, pitkä miinus, koska vessanpönttö pitää olla fresh. Ensinnäkin kaikki sinkkujäpäät, jos teille tulee joku daamikylää, siellä ei voi mitään läikkiä olla missään puolella. Se on semmonen ensimmäinen asia, minkä sä annat itsestäs gentlemanina vaikutelma, että sun vessanpönttö on puhdas. Tässä siivouksen lomassa tuli mieleen, että se on jotenkin hauskaa, että mä oon jotenkin nykyään ihan super kiitollinen kaikesta elämästä ja siitä, että on ensinnäkin terve, saa elää normaalia elämää, eli pystyy kävellä itse just tonne vessaan ja sitten tonne dayspa-tiloihin ja tehdä asioita ja sitten siihen päälle vielä, että saa tehdä tämmöstä duunia, niin en mä tiedä, miksi mä nyt aloin jauhaa tästä, mutta tuli vaan jotenkin mieleen, että nytkin tässä himassa, kun siivoilee kämppää ja tekee juttuja sun muita, niin tulee semmoinen fiilis, että ai että on kyllä niin kuin jotenkin kiva asunto, missä asuu ja kaikki on silleen niin kuin kuitenkin aika hyvin ja etuoikeutetusti itselläni. Vitsi, mä oon niin etuoikeutettu, että mä haluan kiittää kyllä taas jotain ylempää jossain ja totta kai teet kaikki, ketkä katsotte mun videoita ja kommentoita ja elätte mukana, koska te kuitenkin mahdollistatte mulle niin paljon ja niin kuin kiitos kaikille. Sitten se on hauska jotenkin silleen, että meitsi on niin kuin tänä vuonna aloittanut vapaa-ottelua ja viime vuonna lisäsin tosi paljon urheilua ja välillä on tehnyt vähemmän videoita, välillä enemmän videoita ja sitten välillä miettinyt, mikä se meitsi juttu oikein on. Haluanko mä niinku olla urheilija vai haluanko mä olla rantapummi vai haluanko mä olla tubettaja vai mikä mä haluan olla. Niin kyllä taas tässä kun tekee videoa, vuorovaikuttaa tämän kameralle, niin tietysti mä oon niinku esiintyjä. Mä rakastan esiintymistä, mä rakastan tätä. Niinku. Tässä mä oon hyvä ja tätä mä oon tehnyt jo 8 vuotta. Nämä on semmosia asioita, mitä väliin vaikka terapias väliin käy läpi, että mitä sitä haluaa olla ja kuka on? Ja näähän on näitä kysymyksiä, mitä me jälleen kerran kaikki taas on itseltä, me kysytään. Mutta nyt kun mä oon itse välillä itseltäni kysynyt, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että mä rakastan sisältöä, seikkailuita ja kaikkea mahdollista. Saunas pitää lattia vähän pestä, niin pitää muuten täälläkin. Se on muuten saunas kanssa kiva täällä, että meitsi saa niin kuin, mä saan valoi tälleen himmeämmäksi täältä ihan kokonaan, niin mä saan laitettua vaikka tänne, kattokaa tämmösen ihan pienen tähti taivaan tänne saunaan. Tuolla näkyy, niin mä teen aina silleen, että mä laitan tän vähän pimeämmäksi. Puhelimesta YouTubea laitte vaan hakuun spa music. Mä laitan sen sit tonne, silloin ei pesukone käy, niin tohon se päälle. Ja sitten blum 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 blum. Ai että mä rakastan semmoista niinku spa musiikkia. Ai että tätä pitäis tehdä kyllä täällä useammin, vittu. Tää on aivan sotkus muuten. Tässä on 3 tuntia nyt siivottu, niin otetaan ruokatauko. Ja mitäs muutakaan kuin jauheliha riisi sekoitusta. Siinä on protskut ja hiilarit kunnossa. Tuossa on astianpesukone päällä ja sitten on toi tai astianpesukone ja pyykkikone päällä, niin mulla on aina, kaikki mun frendit tietää, mulla on aina pesukoneet himas täysillä. Se rauhoittaa mua jotenkin, se on ihanaa, kun
myllyt tekee duunia ja asiat puhdistuu. Mulla on joku siis, mulla on ihan semmoinen niinku, mikä se on, obsessio tohon. Onko tullut olkapäätä ja hauista mitä? Onko tullut? Nythän tosissaan, kun meillä on tää videoputki käynnissä ja tulee ihan sikana joka päivä videoita, on ollut hauska tehdä. Nyt on kiva kuvaa myös tämmöstä niinku kotivideoa niin sanotusti. Kommentoikaa alas, että haluatteko lisää tämmösiä itse kuvattuja vähän iisimpiä videoita, tai aina tarvii olla jossain liikenteessä tai muuta, niin tää on mun mielestä ihan sika hauskaa tehdä tällaista. Ja jos et ole vielä tehnyt, tai jos et ole vielä meitsin kanavan tilaa, niin laita kanava tilaukseen hei! Tässä ollaan 8,5 vuotta tupetettu, niin mä aloin miettiä tossa, että voisikohan sitä 300 000 tilaajaa saada rikki. Mulla on jotenkin semmonen olo, että tässä on niinku tänä vuonna tulee tapahtuu jotain niinku siistejä juttuja. Mä tarkoitan silleen, että jotenkin tässä ollaan niinku nyt taas välis vähän niinku kasvettu ihmisenä, esiintyjänä, mutta ennen kaikkea ihmisenä vaikka viime vuoden aikana ja muutamankin viime vuoden aikana. Stadissa ollaan oltu nyt 2 vuotta, niin mittariksi nyt 28 tuli tossa, 2 vuotta, niin mä oon 30. Niin mulla on semmonen olo, että tänä vuonna ehkä tulee tapahtuu muutamassa, mä oon haaveillut muutamasta semmosesta jutusta ja nyt saattaa olla ehkä niitten aika. En tiedä, aika näyttää. Sopivasti niinku kalenterissa tällä hetkellä tilaa tai mulla nyt on aina kalenterissa tilaa. Jengihän on aina silleen, että mun on kiire, mun on kiire, mun on kiire. Ja mä en niinku vittu tajuu sitä, että minkä takia jengi on silleen, että kiirettä, kiirettä. Et miksi niinku leijutaan sille kiireellä, tai on kalenteri täynnä. Kiire oli muotia vielä tossa jossain 2017, 18, 16. Mut mun mielestä nythän tietysti on aika paljon nostanut päätä kaikki semmonen, että gentila ja ei oo kiire ja tekee vähemmän töitä ja niin ehkä semmonen on muodissa. Kämppä on aivan mintissä, kaikki paikat siistitty, laitoin tossa vielä uudet lakanat ja laitoin päiväpeiton pyörii koneeseen, niin sekin on freesinä siellä ja keittiö on aivan kliini, lattiat on puhtaat, vessa on pesty, tyynyt kävi ravistelee tyynytkin ulkona, niin ne on nyt sohvalla ilman pölyä ja kaikki on aivan tip-top. Mut joo, en tiennyt, että tiesko kauhean moni sitä, että meitsistä, että mä oon oikeesti ihan sairas siivoushullu. Tänään taas tämmönen jättisiivous vedetty ja mun kämppä täytyy olla täysin tip-top. Vessanpönttö on pakko pestä kerran viikossa, joskus 2 kertaa mä siivoon, imuroin aina 2 kertaa viikossa. En mä tiedä, kai se on ihan normaalia, mut yleisestikin niinku kaikki tasot on mulla aina pyyhitty ja hoidettu ja sitä mä halusin tässä niinku välittää kaikille teille, ketkä katsotte mun videoita. Ja muutenkin hauska kuvaa tämmöstä videoa, että sä oot ihan himas kikkaille, että tässä menee, tiedätkö, ja heittää läpyskää jauhaa elämästi. Nää on niitä niinku old school kevyt videoita, näitä on kans ihan sikakiva tehdä. Mut hei, eilen tuli video, huomen tulee video, videot jatkuu. Tässä on kaiken näköistä isompaa spektaakkelia, tämmöstä kevyempää vlogia himasta, kaikkea tulossa. Muista seuraa, tilaa Metsi-kanava alhaalta ja kommentoi alas Bauer. Niin oot mukana arvonnassa, missä voit voittaa 5-3 Jaakko Markkalinen on Suomi-luistimet, mitkä on Metsin tuolla parvella ottamassa jotain uutta käyttäjää. Niille ei ole siis pelattu vielä yhtään. Kengän koos noin 4-3 Jaakka. Ei mitään muuta kuin see you guys, rauhaa ja rakkautta maailmaan. Moi moi! I know what you need.